Morjes. Meillä on verkot tuossa matalassa ruohon reunassa. Lähdetään niitä kokemaan. Katsotaan, jos saataisiin lahnoja sieltä, niin tehdään niistä jotain hyvää. Nyt me eletään vähän semmoista aikaa kesästä, että kalaa tulee aika heikosti. Ja nyt on tullut otettua pyyntiä poiskin, ettei paljon tuolla olekaan. Ja se yksi, mikä hän nyt aina on niin kuin pettämätön, niin lahnaahan saa. Jos yleensä kalaa saa, niin lahnaa saa. Ja sillä me nyt vähän käännytään sen puoleen, että katsotaan, että mitä tässä tapahtuu. Se on jännää, että se näin elokuussa, siellä hukkuu kuhat, siellä hukkuu ahvenet, siijat on käynyt syönnillään ja kaikki kala on hyvin vaikeasti tavoitettavista. Se ei ota tahottaa uistimeen eikä sitä ole verkollakaan, niin tässä täytyy nyt vähän keventää silloin. Haukia toki uistimella saa, mutta ei niitä nyt määränsä enempää kukaan niitäkään pyydä. Mutta onhan lahna on tosi hyvänmakuinen kala. Lahna on erinomainen kala ja silloin kun heikommin saa muuta kalaa, niin silloin kannattaa keskittyäkin siihen. Kyllä siitä saa hyvää evästä, niin koitetaan siitä jotain, että tänään leipoo. Yes. Ja leivotaankin. Lähdetään järvelle. Lähdetään järvelle. Ensimmäisellä jotolla. Tästä voi tulla ahventa tästä. No joo, tämä on sitä varten jätetty, että jos jotakin ahventa saisi, mutta tämäkin vaan hiipuu ja tämä on ainut, mikä mulla enää on tässä jäljellä. On kaikki muut tuolta jo kerännyt pois. Se on semmoista turhanpäiväistä käymistä, kun ei sillä mitään ole. Niin. Ja muuta kuin sitten jos vähän myllää, sitten ne likaantuu, sitten niitä saa ravistella. Mikäs sen kalan tällä elokuussa hukkaa tuolla? Mikä se on se, mikä se? Se ei vaan liiku. Niin. Se ei vaan liiku. Se jonnekin se menee jurottelemaan ja se ei vaan liiku ollenkaan. Niin. Sitten kun se taas rupeaa syömään ja liikkumaan, niin vaihtaa paikkaa, niin rupeaa saamaan. Mutta kyllä tämä elokuu on yleisesti ottaen. Niin heikko kalakuukausi. Tämä on erittäin huono kalakuukausi. Niin ainut mitä tietysti tulee, niin muikkua tulee. Sitten täällä on hyvät muikkukannat, niin sitä saisi vaikka kuinka hirveästi nytkin. Joo. Sitä on tuonne 15 milli muikkuverkkoon, niin sitä kyllä jäisi. Joo. Täällä on on täällä pari ahventa. No joo. Että ihan onpas hyvän kokoisia. Joo. Että näitä sattumoisia jotakin aina on täällä sitten. Joo. Sitten, että mä oon tämän nyt jättänyt, tätä nyt vissiin kai sit pois otakkaa. Olkoon nyt tässä. Ahvenverkosta tuli lahna. Täällä on tämmönen pikkuinen lahna ja me otetaan tää tänään käyttöön. Katsopa. Meillähän on täällä emmettä. Juu. Tääkin on, kato semmonen, että virtsakkaa. Täältä tulee ahven. Oikein kato nätti ahven. Oo. Hyvä kokoista ahventa tässä on kyllä. Oo. Kyllä, kato tämmönen melkein 400 ahven. Joo. 300 ainakin. Nätti on. Oo. Tää on vähän pienempi, tää on tämmönen 250. Joo. Ja oikein nätti ahven. Oo, kyllä. Sekin on jännä, että näissä on tätä värieroa. Kato, tässä ei ole tuosta semmoista rajoitusta. Katoppa. Niin. Katoppa, kun vertaat näitä ahvenia, niin kato, kun tää on ihan raitainen, kato. Tää on hienot raidat. Niin tässäpä ei olekaan. Joo. Kyllä. Että on niissä paljon värieroja noissa kaloissa. Niin kuin milloin talvella katsottiin sitä yhtä haukea, kun se oli aivan uskomattoman hienot. Oli. Siis siinä oli semmoiset omat kuviot oikein. Se oli tosi nätti haukea. Semmoisen voisi niinku tunnistaa järvessä ihan kuvioinnin perusteella, kun se nimeisi vaikka Kalliksi. Kalle on vaan syöty. Nyt ollaan oikein lahnaverkoilla. Taitaa sitä eka lahna ja tullakin.
Joo, nää on tässä matalassa. Joo, sieltähän matalassa tuli. Tästä kato, tuli ihan tämmönen pieni nätti lahna. Kyllä. Ei meidän lahnaverkko nyt antanut kuin yhden lahna. Onneksi tuosta aikaisemmasta jatasta saatiin pari lisää. Kyllä me saadaan varmaan tehtyä sitä, mitä suunniteltiin. Tiedätkö, niin joskus kauan sitten, kun sain tällaisia ahvenia. Ja minä ajattelin, että nyt minulla on nerokas systeemi, minkä minä keksin, että kun näissä joskus on tämä suomu kauhean tiukassa ja se on hankalaa, niin ajattelin, kun mulla on tuolla työmaalla mahdottoman hyvä painepesuri. Ja ajattelin, että sillähän se lähtee nätisti ja minä pistin sen naulalla kiinni lautaa ja vejen painepesurilla täältä, niin kuule ei muuta kuin pärinä kävi, kun lähti kuule noin suomut. Mm-hmm. Hienosti lähti. Ja sitten oli seinät täynnä No joo, mutta se nyt oli sillä työmaalla. Tulin kotiin tai tietysti mä sitten nämä aukasin ja siivosin ja tulin kotiin ja ajattelin, että no tämä oli kätsyhomma ja pistin ne pannulle ja paistoon, niin yllätys, ne ei maistunut millekään. Ne maistui ihan veelle. Veelle? Joo. Ja minä ajattelin, että no tämä nyt oli kyllä nyt semmoinen keksintö ja niin homma, että en kehtaa koskaan kellekään tätä kertoa. Kunnes jo vuosi siitä varmaan, jos ei 2, niin yksi kaveri tuli ja sanoi, että tiedätkös kuule mitä minä tein. Minä kuule suomustin painepesurilla ahvenet. Kyllä läht suomut hienosti. Minä sanoin, elä. Ai sinä semmoisen keksit? Sanoin, joo, semmoisen minä keksin, mutta kun niistä hukkuu makuun, ne maistuu ihan veelle. Vai niin sulle kävi? No mikä siinä sitten oli? No sanoi, että no kun se niin kovalla paineella pesti, niin se vesi meni sinne lihakseen. Niin. Siitä tuli vesikala. Vesikala? Joo. Ja minä ihmettelin kauheasti, että sinähän melkoisen keksinnön teit, mutta se ei tainnut ihan toimia. Joo. En puhunut yhtään mitään, että oli jo vuosi aiemmin itse sen tehnyt sen saman virheen. Ajattelin, että ei tämä koskaan kehtaa kertoa, mutta nyt kun sen toinenkin kaveri oli tehnyt, niin ei se nyt niin suuri synti ollutkaan. No. En suosittele. Ihan vaan raapimella vaan. Näin on. Niin sitten ja pienemmät nahkoon. Niin, pienemmät nahkoon ja rapsuttelee, mutta painepesuri ei toimi, sen voi sanoa. No. Menee hyvä kalapila. Me tykätään paljon tehdä savukalasta juttuja, niin tänään kanssa savustetaan vähän lahnaa, saadaan vähän semmoinen savun maku siihen, niin Hanno vähän tuossa näyttää sitten, miten toi hyvä siivota tuo savustuspönttöön tuo lahna. Joo, nyt kun me pistetään tämän savu ja me ei ole tarkoitus muuta ottaa kuin tästä lihat sitten eroon, kun yritetään tehdä tästä semmosia savulahna pihvejä. Tai me yritetä, me tehdään. Niin tää ei tarvi nyt oikeastaan mitään muuta kuin otetaan täältä nämä mahat vaan puhtaaksi. Niin tätä ei tarvi sen kummemmin ruveta aukomaan. Kun tätähän ei suolata nyt eikä mitään, me pistetään se vaan suoraan. Tuolta vähän tuolla vedetään tuolta, saadaan kaikki puhtaaksi tuolta noin. Niin. Tää on ihan vähän huhtastaan tätä, niin se saa jäädä ihan näin. Niin, maha vaan auki ja suolettiin niin. Lusikalla. Pikkusen tuosta huhtasen sitä ja me heitetään se täältään tuonne savupyttyyn. Joo. Ja sitten me otetaan lihat vaan talteen ja sitten me ruvetaan tekemään siitä pihvijuttuja. Niin, hyvin simppeliä. No tämähän on simppeliä.
Siinä on kuule, ne on valmiina ton savupyttyyn. Alkoi mokoma sataa nyt sen verran, että kamera piettää vähän täällä sateen suojassa. Joo, se on palokunta paikalla, kun myös avustetaan. Niin. Aina ei tässä mitään, me pistetään tästä nyt nämä meidän komea saalis tonne. Joo. Pistetään tuolle toisiksi alimmalle tuohon noin. Siellä on pikkuset liekit on joo, siellä. se saa vähän aikaa olla vähän reilummalla, alkaa tulee savua, niin joo. Sitten vähän pienennetään sitä, ettei kärtsätä niitä, kun kala on kuitenkin pientä. Joo. Mutta kohta tulee savua, sitten pienennetään ja uskoisin, että noin suurin piirtein 25 minuuttia menee, niin se liha irtoo siitä, se riittää. Päästään ruotimaan ne, taikka ei ruotimaan, vaan irrottaa lihat tuosta ruodosta ja päästään tuonne keittiöhommiin. Joo. Siellä on vähän kuivempaa kuin tässä. Kyllä. Vaikka ei me nyt sokerista olla, mutta siitä huolimatta. Niin sanotaan, että kuvaus helpottuu huomattavasti, kun joo, ihan varmasti. ei tarvitse sateenvarjoa tässä päivänä. Ja eikä täällä oikein lunssasena ole muutenkaan kiva sateessa olla. No se on totta niin. Kurkataanpa, mitä on tapahtunut. No on ollut joku 25 Suurin piirtein. Joo, about sitä. No. Ihan on hyvän näköistä väriä ainakin. Katsotaanpas tosta se nähdään. Joo. Kyllä irtoo. Joo. Tää on ihan jees. Savulahnaa. Niin, tää on tätä oikein pientä. Ollaan näin pitkällä. Siinä on jäähtyneet lahnat ja nyt meidän pitää täältä koittaa saada lihat esille. Eli otetaan nahkat pois. Pienen lahnan siivoaminen ei aina ole ihan helppoakaan, mutta kyllä tämä täältä järjestyy. Täällä ei nyt tarvi ruodoista perustaa. Otetaan vaankaan ruotoineen päivineen tuonne. Noin. No isot kylkiruodot nyt voi tuolta ottaa pois. Tosin kyllä se mylly tekee näistäkin selvää. Selkäruoto jää sinne. Selkäruoto jää, sitä myö ei veitä mylly. Otetaan tästä nämä nahkat pois ja lihat erotellaan täältä. Kyllä täältä vaan lihaa, vaikka tää on pikkunen kala, niin kyllä täältä vaan löytyy. Ainahan näissä on oma näpertelyssä, kun näiden kanssa pelaa, mutta semmoistahan tää kalahomma on. Nättiä vaaleita lihaa. Eikä tarvi vihneitä nyppiä. Mitäs meillä oli ohjeessa? 500 grammaa kalaa. Niin? Joo, 500 gramman massamäärä ja siitä siihen laitetaan sitten vähän sitä sun tätä. Noniin. Niin kohta selviää, mutta nämä menee nyt ekas myllyyn tietenkin. Juu. Joo. Tässä on meillä nyt lihat otettu ruodoista irti ja nämä pikku vihneruodot on täällä, ei haittaa mitään. Me pistetään tuonne myllyyn. Sekaan heitetään sitten vähän näitä sipuleita. Tässä on aika iso yksi sipuli, heitetään se sinne. Sitten mä laitan tilliä. Tämmöinen aika reippaasti tilliä sinne. Ja vielä valkosipulin kynsiä heitän sinne 2-3. Ja nämä veitään kaikki nyt myllystä läpi ja sitten lisätään vielä vähän jotain mausteita tähän hommaan. Mutta tästä se lähtee. Siinä ne on jauhettuna. Pienet savulahnat ruotoineen päivineen
vedettiin sinne ja siellä on sipulit, valkosipulit ja tilli. Ne on täällä vety myllystä nyt läpi. Ja tässä oli noin puoli kiloa suurin piirtein sitä savustettua lahnaa. Et siitä tää nyt kehkeytyy. Sitten me laitetaan tähän vähän lisää tavaraa vielä, eli vähän maustetaan tätä ja vähän kiinteytetään. Ja sitten sen jälkeen onkin Mikan vuoro taikoa tästä meille pihvit. Joo. Sopiiko? Sopii. Aurinko alkoi kuule paistaa. No. Elämä hymyilee. Lopetettiin savustaminen, niin aurinko rupesi paistaa. Niin, ja kun aletaan savustaa, niin tulee aina palokunta paikalle. Niin, mennäänpä pistää tuleet, niin kohta tulee taivassa taniska. Joo, tällaista se meillä on. Se on tämmöistä. Niin. Näin, sitten me lisätään tänne vähän mausteita vielä. Eli puoli ruokalusikkaa pannaan suolaa, noin suunnilleen. Kun mulla on se semmonen ohje, että kilo ja ruokalusikka, niin tästä tulee nyt puolet. Pippuria pistetään sinne vähän. Musta pippuria, joo. Tää on rouhetta valmista, niin ei tarvitse pyöritellä mitään myllyjä. Pannaan tommonen, onko sen teelusikka? No vähän, joo, teelusikka. No niin, se oli teelusikka. Me sovitaan, että se on teelusikka. Sovit. Grillimaustetta laitan vähän. Tää on ihan tällaista. Näitä on eri merkkejä, näitä grillimausteita. Kaikki käy. Niin, no, ei tykkää iten. Niin, voi laittaa olla laittamatta ihan mitenkä vaan. Tätä pannaan kanssa semmonen suunnilleen saman verran. Oisko tossa? Mikä teelusikka vai? Teelusikka. No niin. Sehän oli, mehän sovittiin, että se on teelusikka. Yksi kananmuna täräytetään sinne vähän, että se antaa sitkosta. Noin. Tommonen nätti keltuainen tuli sinne. Sitten hunajaa otetaan täältä. Hunaja sopii kalalle hyvin. Tää on tämän vuotista ihan omaa hunajaa. Joo. Ite tommonen ruokalusikka pannaan sinne. Ei voi sanoa, että itse teit, mutta mehiläiset tekis. Omista pesistä, sanotaanko näin. Joo. Et se oli siellä. Sitten korppujauhoja. Me laitetaan sinne semmonen. Tässä voi nyt käyttää maustettua tai maustamatonta. Tää on ihan tavallista korppujauhoa. Tämmöstä, mitä leivonnassa käytetään ja leivityksessä ynnä muussa. Pannaan tommonen puoli desiä. Noin. Se on siinä. Voi pistää maustetun korppujauhonkin, jos tykkää laittaa. Ja sitten me otetaan vähän kermaa. Kermaahan pitää aina olla, kun tehdään tämmösiä juttuja, niin mä tykkään tällä pistää vähän kermaa sinne. Pistää tommonen, no siinä on vajaa desi. Eikö se ole hyvä? No aika lailla desi se taisi kyllä olla, mutta. No se oli vajaa. No se oli vajaa desi. Niin. Oh. Noin. Ja nyt siellä pitäisi olla kaikki emmeet. Ja nyt ruvetaan tekemään tästä sitten semmoista taikinaa, pihvitaikinaa. Ja nyt jos tää tuntuu kuivalta, niin lisätään nestettä. Jos se tuntuu märältä, niin lisätään jauhoja. Eihän näitä aina osaa sanoa, milloin se menee just kohdalle. Nyt meillä on massa valmista. Laitetaan pannu kuumaksi, voita pannulle. Pyöritellään pihvit massasta ja se on sitten valmista. Laitetaan sinne tommonen nokare voita. No tuli vähän reilu, mutta sitä nyt saa olla se.